Isä, Jeesuksen väkevässä nimessä. Isä, katso, he ovat kokoontuneet tänne, halki, koko kansakunnan. Ja Herra, he ovat tulleet sinun eteesi, Jehova Jumala. Jehova, minun ainoa ystäväni. Israelin väkevä Jumala. Isä, jotkut heistä tässä paikassa tänään, he ovat täysin rampoja, ja he eivät pysty kävelemään, ja he odottavat sinua, Jehova Jumala. Ja jotkut heistä tässä paikassa, Jehova, he ovat täysin sokeita pimeydessä. He ovat täysin pimeydessä, ja he odottavat sinua, Herra, jotta voit sylkeä maahan ja koskettaa syljellä tahnalla heidän silmiään, ja poksauttaa auki heidän sokeat silmänsä, väkevä Isä. Jotkut heistä ovat täysin kuuroja, ja he ovat hiljaisuuden maailmassa, ja he odottavat sinua, Jehova Elohim, Jehova Bara, Jehova Hasofet. He odottavat sinua Jeesuksen väkevässä nimessä, jotta voit poksauttaa auki nuo korvat, ja niistä tulee herkät, jotta he voivat peittää korvansa peläten ääntä, väkevä Isä. Monilla heillä on syöpäkasvaimia, monilla on verenvuotosairauksia, monilla on syöpiä, diabetesta, korkeaa verenpainetta, kasvaimia. Monilla on erilaisia sisäelimiä, jotka ovat sairaita, jotka tarvitsevat parantumista, sydänongelmat. Jotkut heistä joutuvat käymään dialyysissä munuaisongelmien takia. Joillakin ongelmana on maksa. Joillakin aivot, mielen alueen sairauksia, psykoosi. Ja kaikenlaisia sairauksia auringon alla, väkevä Isä, nyt Jeesuksen väkevässä nimessä, Jehova minun ystäväni, Jehova Elohim, minun yksi ja ainoa ystäväni, nyt kutsun sinut isäni vierailemaan tässä paikassa hyvin, hyvin väkevällä tavalla ja koskemaan rampoja ja vahvistamaan heidän jalat ja vahvistamaan luut, vahvistamaan ytimet, vahvistamaan hermot, jotta ne saavat voiman ja voivat alkaa kävellä itsenäisesti Jeesuksen väkevässä nimessä. Herra, pyydän sinua poksauttamaan auki näkemään sokeat silmät tässä paikassa juuri nyt, jotta sokeat silmät voivat poksauta auki näkemään. Ja he voivat alkaa näkemään valoa ensimmäistä kertaa. Huutan, olen nähnyt valoa! Pystyn nyt näkemään. Voin nähdä ihmisiä. Voin nähdä kätesi. Voin nähdä pääsi. Herra, Jeesuksen väkevässä nimessä, kutsun sinut tänne, ystäväni Jehova, iskemään tätä paikkaa massiivisella parantumisvoitelulla, poksauttaen auki sokeat silmät, poksauttaen auki kuurot korvat, jotta korvat voivat olla liian herkät äänelle, että he eivät voi kestää ääntä, he peittävät korvansa.
väkevä Isä taivaassa, Jeesuksen väkevässä nimessä. Nyt julistan, että Jeesuksen iankaikkinen veri alkaa virtaamaan täällä nyt. Joka paikassa täällä keskelläkin, sivuilla, ylhäällä, tämän paviljongin ylhäällä, yläpuolella, parvella, jotta voit koskettaa ihmisiäsi ja ennallistaa, parantaa kaikki tilat, jotta he voivat olla täysin ennallistettuja, kokonaisia. Väkevä Isä, täällä on ihmisiä, jotka eivät pysty puhumaan, he ovat mykkiä, ja pyydän sinua, Isäni, vapauttamaan heidän kielensä, jotta he voivat sanoa Jeesus, Jeesus, he voivat sanoa hallelujaa, jotta he voivat sanoa kunnia Jumalalle, jotta he voivat ylistää sinua, Jehovaa, Jeesuksen väkevässä nimessä. Isä, täällä on ihmisiä, joilla on verenvuoto, sairauksia ja kasvaimia, diabetesta, munuaisongelmia, sisäelinsairauksia. Pyydän sinua parantamaan joka ikisen sairauden auringon alla, Jeesuksen väkevässä nimessä, väkevä Israelin Jumala, jopa he, jotka ovat kuuloilla kodeissaan, halki tämän maan, ja he, jotka ovat kuuloilla kodeissaan ulkomailla, halki koko maailman. Rammat, nouskoot ylös ja alkakoot kävellä Jeesuksen väkevässä nimessä. Sokeat, avatkoon silmänsä ja nähkööt Jeesuksen väkevässä nimessä. Kuurot, kuulkoot nyt ääntä Jeesuksen väkevässä nimessä. Mykät, puhukoot Jeesuksen väkevässä nimessä. Nyt julistan Jeesuksen iankaikkisen veren auktoriteetin kuluttamaan tämän paikan. Jotta jokainen sairaus alistuu Jeesuksen iankaikkisen veren alle, Jeesuksen väkevässä nimessä. Se on tehty. Hallelujaa! Se on lopussa. Se on ohi nyt.